Nyt mietimme, millainen sähkönkäyttäjä sinä olet. Mukavaa on se, että sen voit päättää ihan itse. Kukaan ei päätä sitä puolestasi, vaan sinä ratkaiset. Asumismuoto nousee merkittävään rooliin, kun mietitään kotitalouden sähkönkulutusta. Katsomalla oheista kuvaa saat karkean arvion ja vertailun kodin sähkönkulutuksestasi. Kerrostalossa sähkölasku muodostuu vain kodin sähkölaitteiden käytöstä ja asuntokoko on pienempi. Jos asunnossa on sauna, sen lämmitys nostaa aina kulutusta huomattavasti. Rivitalossa sähkön käyttöön voi sisältyä jo kodin teknisiä laitteita. Pientalossa taas sinä itse vastaat kaikista laitteista syntyvistä kuluista, myös koko talotekniikasta. Kun rivitalon tai pientalon lämmitys hoidetaan sähköllä, huomataan, että sähkön käyttö ja kulutustottumukset alkavat näytellä taloudellisesti yhä merkittävämpää roolia. Hyvä nyrkkisääntö on, että mitä enemmän sähköä käytät, sitä taloudellisempaa on ohjata käyttöä. Sähkön hinta vaihtelee tunneittain ja ohjausjärjestelmiä ja automatiikkaa hyödyntämällä voit helposti ajoittaa kulutusta vuorokauden edullisimpiin ajankohtiin. Hyödyt taloudellisesti sähkönkäytön ohjauksesta edullisille tunneille, jos valitset sähkösopimukseksi pörssihinnoitelun sähkön. Sähkön hinta muodostuu 3 eri osasta. Ostat erikseen sähkön myyntiyhtiöltä ja maksat sen siirrosta kotiisi paikalliselle siirtoyhtiölle. Lisäksi siirtolaskulla on sähkövero käytön mukaan. Vertaile sähkön hintaa ja sopimustyyppejä Energiaviraston sähkönhinta.fi-palvelussa. Se, että maksaako sähkö 13 senttiä kilowattitunnilta vai 30 senttiä kilowattitunnilta, voi tuntua merkityksettömältä. Erotushan on vain 17 senttiä. Mutta jos ajatellaan, että 4-henkinen perhe asuu sähkölämmitteisessä pientalossa, jonka lämmitykseen kuluu 9500 kilowattituntia vuodessa, sentit muuttuvatkin euroiksi ja nyt erotus on jo 1615 euroa vuodessa. Oheiseen taulukkoon on koottu 4-henkisen esimerkkiperheen koko vuotuinen sähkönkulutus ja esimerkkihinnoilla erotus on vuodessa peräti 3213 euroa. Sähkön hinnalla on siis todellakin väliä. Kerrostalossa asukas vastaa omalla sähkölaskullaan vain huoneiston sähkönkulutuksesta ja kiinteistön sähkönkulutuksesta maksetaan yhtiövastikkeessa tai vuokrassa. Sähkölasku on pienempi ja kokonaiskulutukseen vaikuttaa asunnon varustelu. Yhden asukkaan kulutus tässä esimerkissä on noin 3100 kilowattituntia vuodessa ja sähkön esimerkkihinnoilla erotus on 527 euroa. Miten sähkön käyttöä voi ohjata? Omaa sähkön käyttöä on yksinkertaisinta ja tehokkainta ohjata erilaisilla kellokytkimillä ja automatiikalla tai energiayhtiön tarjoamilla ratkaisuilla. Esimerkiksi huoneiden tai käyttöveden lämmityksen ohjausta ei ole järkevää tehdä manuaalisesti. Mitä nykyaikaisempaa tekniikkaa kotona on, sitä varmemmin voit ottaa käyttöön erilaisia ohjauskeinoja. Pyydä LVI-alan ammattilainen tekemään tarvittavat säädöt ja ohjaukset, jotta lämmitys ja ilmanvaihto toimivat yhdessä energiataloudellisesti ja asumismukavuuden varmistaen. Jos tuottaa itse sähköä esimerkiksi aurinkopaneeleilla, siitä saatava energia on kannattavinta hyödyntää itse. Käydään vielä läpi laitteita ja laiteryhmiä sekä ohjausratkaisuja. Lämmitys on mahdollista optimoida automaatioratkaisuilla. Vesivaraajaa kannattaa aikaohjata, ja kaikkia säkeistöjä ei kannata suihkussa laulaa, vaan on hyvä pitää suihkutteluajat maltillisina. Aikaohjaamalla ja puhallinnopeutta säätämällä saa parhaimman hyödyn ilmanvaihtolaitteesta. Älä kuitenkaan sammuta niitä kokonaan. Sähköauto on edullisinta ladata yöaikaan ja aurinkopaneelien tuotto on kannattavinta käyttää itse. Kodinkoneiden kuten pyykin tai astianpesukoneen käyttö kannattaa ajastaa hetkiin, jolloin sähkö on edullisimmillaan. Sähkökiuasta taas ei ole taloudellista pitää päällä turhaan, vaan oikea-aikainen lämmitys ja tiiviit saunavuorot, niin tuloksena on leppeämmät löylyt ja kukkarokin tykkää. Mukavuuslattialämmitys sananmukaisesti lämmittää lattiaa. Eli lämmitys kannattaa ajastaa niin, että huoneessa on miellyttävää silloin, kun siellä oleskellaan. Kun huonetta ei käytetä, lämmityskin voi olla pienemmällä. Älä heitä euroja harakoille. Valitse sopivin sähkösopimustyyppi ja käytä sähköä fiksusti.